Sami Nieminen. Niemisen lyönti riittää viemään miehen ykköselle. Saattelutehtäviin numero 2 Mikko Sirvonen. Sirvi onnistuu järjestelemään etupesät täyteen. Vuoron 3 Antti Rinnevuori. Kolmospesälle ensimmäinen palo. Tilanne jatkuu etupesien osalta. Ja nyt lyömässä 4 Ilkka Hirvonen. Hirvonen oli IPV:n parhaita sisäpelaajia avausjaksolla lyöden 2 juoksua ja tuomalla 1. Tällä kertaa kuitenkin kolmoselle syntyy jo toinen palo. Hirvosen koppi pudotetaan. Hän lähtee etenemään etupesät täynnä vuoroon 5 Joni Aalto. Tämän lyönnin koppasi loistavasti. Jaakko Vehkaperä polttaa etenijän kolmoselle. Todella loistava ulko.